Aavan sänkyhasta part 3. Joo, nyt mä oon iskällä. Niinkin on. Joo, tässä on tekstillä mun sänky. Vähän liikaa pehmoa. Tässä on tää ihmeen rare Ikea juttu. En mä osaa. Welcome. Joo. Eli. Onhan vielä maassa. Mutta, mitä? En mä näin valosassa voi olla sängyssä. Oho. No nyt kun mä löydän edes yhtä juttua. Joo, on tää valo parempi kuin ei mitään. No voi juma. Piste, no niin. Joo, missä mä syön. Ja missä mä käyn vessassa. Tarkoittaa, jos tää on sänkyhaaste. Se on haaste. Joo. Ja nämä kävin vessassa. Joo. Ei oo mitään tekemistä. Mä oon auto. Auto. Itse mun etuvalo on tässä. Mä oon auto. Joo. Ei kun tää on poliisi. Joo. Alkoin mä taas laittaa nyt vähän hitaammalle, koska nää vuortaa mun silmät. Ehkä sunkin. Ottaa ihan väärinpäin. Joo, niin mun pitäisi laittaa tää kiinni. Koska vuortaa sun silmät. Niin kuin ehkä sunkin. Joten vähän pienemmälle ei kiinni. Tälleen. Tää toinen vielä. Welcome. Missä on se nappi? Voitko sä kertoa mulle? Noin. Hei, miksi tää menee tälleen? Joo. Joo, ei olla kokonaan tälleen alahuoli. Siis ei olla koko videota tälleen. Joo, nyt mä oon oikeesti auto. Autollahan näin vähän niinku vilku. Mulla on muutenkin valoa kuin vaan tää. Mä tarvii tätä, jos mulla on nää niinku koko ajan. Joo, toivotaan vaan, että näiden akku ei heilotu. Toivotaan. Guys. Te ette legit nää muuta kuin tän valia, mutta se on hienoa. Hei, tässä on kädet. Moi! Tässä on jalat. Tää tuntuu olekin green screenille. Joo. Nyt tää tanssii. Mä oon Aava ja mä lennän niin kuin Maxista Stranger Thingsista. And if I only could, I make a deal with God. And I get into swap our places. They ride off that hill, they ride off that road, they ride off that building. En mä mitään tehnyt. Mä oon sängyssä, niin mitä sängyssä tehdään? Nukutaan. Joten hyvää yötä, onni myötä. Kiitos tästä päivästä. Se ei ollut kivaa. No niin, hyvää yötä. Siis oikeesti mä menen nukkuun. Nämä valot menee. Welcome. Huomenta elämästäsi. Mä oon Aava ja mä en jaksa nousta. Mitä kello? Se on 9. No, se on
Se on jo 9. Mä nukuin ehkä liikaa, mutta ihan sama. Eli se tarkoittaa, että mä oon ollut tässä 5 tuntia. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Joo. Ei kun... Kuus. 7. Joo. Eikö pitäisi nukkua lisää? Ei jaksa enää. En jaksa mitään tällaista. Noniin. Peno, oh my. Ei jaksa mitään tällaista oikeasti. Ei jaksa mitään tällaista oikeasti. Hyvää yötä. Mä en edes kattonut silloin kunnolla kelloa, tai mitä se on. Oho, sori, se on vasta 3. Mä oon ollut tossa jo tunnin yli. En mä tiedä. Joo, vitsi. Eiku oikeesti, et hyvää yötä. Good morning, sun. Joo. Tosissaan mä haluan oikeesti tää punainen näkyy niinku hyvin. Tää on nähnyt pinkki tässä kamerassa. Tää on niinku mun selässä. Ei pitäis vähän laittaa tää oikee. No joo, miksi tää on sininen tässä kamerassa? Mun pitää olla tälleen, niin se on sininen. Mä oon tälleen. Minun pitää laittaa tää puhelin. Hyvin. Joo, tällaista on olemassa mun sängyssä. Joo, mä tiedän, että tästä tulee joku 8 minuutin video, mut mä oon tässä kauan, koska mä oon käyttänyt niin monta paussia. Niin, nyt. Joten joo. Hyvää yötä. Ei, moikka. Nyt mennään seisoo pois. No tässä on kyllä toinen sänky tässä alla, mutta I don't care. Silti seisoo. Ja valot päälle. Noi yhteen. Good morning, sunlight. Ai mun silmät. Nyt ei laittaa enää valjaa tähän niin. Nyt apina. Onko sä vieläkö se punainen? Oh. Mä saan sitä. Oikeesti mä saan sitä kiinni. Joo, tää on jo yli 8 minä kohta, kun mä saan. Noin. Nyt otan nämä koko valiot menee. Moikka. Ota, mä en oo vieläkään astunut maan. Eikö vähän just astunut? Oh, ja näette mun marsun. Noniin. Moikka.